Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Paha lähtölokka numerolle 4. Eliot Boko 3 Sunbird Chelsea hakee kärkipaikan. 1 Donato Lukasen kantaan. 6 Mountain Cleaver 3 suosikki johtavan rinnalle. Karteeseen mennessä laukkasi 11 Odd Fellow ja jää muista. Kaadutaan hetken kuluttua ensimmäistä kertaa takasuoralle. 1 Donato Luka Haparo johtavan takana ja laukkaa. 8 Sahara B-Boy on toisessa ulkona. 3 sisällä 7 Anastasia Trotto ja 9 Nuinu toista rataa seuraavana nyt toisessa ulkona, kun 6 Mountain Cleaver on hakenut kärkipaikan. Hylätään 1 Donato Luka Antti Teivainen syynen liiat laukat. Numero 1 hylätty. Avauspuolikas maltillisesti 20 vauhtia. 2,5 kerrosta matkaa maaliin, mennään takakaarretta. 3 Sunbird Chelsea jatkaa johtavana takana. 8 Sahara B-Boy on puolestaan päässyt pudottamaan 3. sisälle. 4. sisärataa 10 Remote Control. Ollaan kaartumassa etusuoralle. 9 Nuinu 4. parin kohdalla taivaltaa toista rataa ensimmäisenä kärjessä. Jatkaa numero 6 Mountain Cleaver ja etusuoraa tullaan sen nimin 1000 metrin väliajaksi. Saadaan 19,0. Tasaista on menty ja 2 kerrosta on matkaa maaliin. 7 Anastasia Trot on nostanut toiseen ulos ja 10 Remote Control 4 sisällä. 13 Tirduko 3 sulkona, 4 sulkona, 12 Tristan Toro. Sitä seuraa 14 Bakka Boko toista rataa pitkin ja Bakka Bokohan on 6-5 pelin pelisuosikki. 11 Odd Fellow on edennyt sisälle seuraavaksi, sitä seuraa viimeisessä sisällä 4 Eliot Boko. Kaadutaan takasuoralle ja 6 Mountain Cleaver alkaa hiljalleen kiristää vauhti ruuvia. 3 Sunbird Chelsea seuraa sitä, 8 Sahara B-Boy on 3. sisällä ja runsaat 1,5 kierrosta on matkaa maaliin. 6 Mountain Cleaver johtaa 3, Sunbird Chelsea on aivan kannoilla. 8 Sahara B-Boy on 3. sisällä, sen rinnalla 9 Nuinu, 7 Anastasia Trot jatkaa toisessa ulkona, 3. ulkona 13 Tirduko, joka on 4. suosikki. Ollaan kaartumassa etusuoralle, 4. sisällä 10 Remote Control ja nyt kaukaa takaa viimeisestä ulkoa 14 Bakpoko 3. kiertoon, kun etusuoraa kaarrutaan. 6 Mountain Cleaver jatkaa kärkipaikalle ja se kellottaa 2000 väliajaksi. 4. Toto 65 kohteessa 16,5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 14 Bakpoko etenee kohti kärkeä. Toista rataa vetää kakkossuosikki 9 Nuinu. Johtavan takana edelleen 3 Sunbird Chelsea. Toisessa ulkona 7 Anastasia Trot, jonka tuntumaan on 3. edennyt 14 Bakpoko. Kärjessä vauhti vain kiihtyy. 8 Sahara B-Boy 3. sisällä 10 Remote Control 4. sisällä 3. ulkona pussissa 13 Tirduko. Sillä sen rinnalla etenee 14 Bakpoko ja 3. kääntänyt myös 12 Tristan Toro. Takasuoraan mennään ja vauhti on hyvää. 6 Mountain Cleaver kellottaa 5. puolikkaan aikaan 13,0. Viimeisen 500 metrin aika ja 6 Mountain Cleaver haki ensimmäisellä takasuoralla johtopaikan. On johtanut siitä saakka. 3 Sunbird Chelsea liftaa sen takana. 9 Nuinu taivaltanut toista rataa ensimmäisenä. Se ei ole antanut periksi. Kaukaa takaa nyt saanut kirjitiloja 13 Tirdukoa, mutta kaukaana on myös sille kärki. Sillä kärjessä Mountain Cleaver pitää hyvää vauhtia. 3 Sunbird Chelsea on vailla kiritilaa. 9 Nuinu tulee toista rataa pitkin ja loppusuoraa tullaan. Mountain Cleaver johtaa edelleen 100 metriä matkaa maaliin. Se hallitsee tätä 6. lähtöä. Voima liikaa. 3 Sunbird Chelsea liftaa sen takaa 2. 9 Nuinu. 3. 1. 6 Mountain Cleaver. Viimeiset 500 metriä, 13,0. 8 minuuttia, lähdön 7 esittelyyn, defilering on ottaminen täällä.
Pasi Tikkalalle ja Mountain Cleaverille meni tämän illan voimaliiga. Siinä vähän ikään kuin hassutettiin näitä takamatkan kovia. No en mä tiedä, hassutettiin, ajettiin keulassa ja kyllä mä ajattelin, että kun rauhassa sai ajaa, niin mä ajattelin, että kyllä tääkin nyt jotain tulee sen viimeisen parit tuhatta. Niin yleensä tää on nimenomaan joutunut tekemään niitä töitä ulkoradoilla. Mitä sä mietit, kun te pääsitte keulaan? No ei mitään, se oli vuosi sitten, kun Mitia osti sen, niin se oli ekan tartin Pekka jo täällä keulasta. Ja mä uskon, että se oli elämänsä ensimmäinen kerta keulassa ja nyt oli toinen kerta, että ainakin tää on onnistunut hyvin. Niin. Mitäs toi vauhdinjaon säätely? No se on vähän sellainen, se kattelee vaan ja ihmettelee, että se on vähän mieluummin laiska ja ei ole ihan kunnon ravilla siinä keulassa, kun se ei mene veto päällä, mutta niin. Hyvä näin, lopputulos. Niin ja saithan se nyt menemään se kuitenkin 13 sen toi 3000. No joo, se oli aika helppoa kumminkin. No siltä se näyttikin. Sulla on talli kunnossa. Mitä asioita on tehty kenties toisella tavalla? En mä tiedä, on opetettu se vähänenkin työnteko varmaan, niin se on siitä. Eli siis minkälainen on Tikkalan työpäivä? Herätään myöhään ja valvotaan myöhään. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Kuudennen lähdön tulojärjestys on 6 Mountain Cleaver, 3 Sunbird Chelsea, 9 Nu Inu, 6 3 Niu, Ordingsvöldi Mall, Lopse. Ja Vantaan Energian voimaliigan vahvin on tänään numerolla 6 kilpailut 6-vuotias Tamman Mountain Cleaver, joka ottaa tässä jo toisen perättäisen voittonsa ajalla 16-1. Hevosen kasvattaja on Sari Lappi, omistaja Mitinummenmaa Lahdesta. Pasi Tikkala ohjastaa, valmentaa. Oikein paljon onnea. Ja voittaja onnittelemassa Hippoksen hallituksen jäsen Vesa Mäkinen seremoniapaikalla. Esittelyyn 3 minuuttia, defileering om 3 minuuttia. Sitten totopelituloksiin kuudennesta tulojärjestys oli 6-3-9, Mountain Cleaverin voittaja kerroin 6-74. Sijakertoimet 3-21, 3-75, 2-07, kaksari 27-64, lähdevaihto 30 272 euroa. Ja Toto 6-5 pelissä Mountain Cleaver oli kolmas suosikki, prosenteilla 13,44. Ja neljän kohteen jälkeen rivillä on arvoa 1801 euroa 70 senttiä. Ja Toto 4:n vaihto tänään 45 825 euroa 20 senttiä. Ja Mountain Cleaver siinäkin kolmas